Me irtisanottiin vuokra-asunto, ostettiin paku, myytiin tavaroita ja nyt me remontoidaan pakettiautosta meille koti. Me nostettiin nyt siis vielä noin edellisellä viikolla valmistuneet keittiön alakaapin runko sekä suihkun runko vielä pois pakun sisältä, jotta me saadaan nyt kunnolla tehtyä ennen maalausta seinien kittaus. Eli Simo on käynyt nyt läpi tasotteen ja silotteen kanssa kaikki mahdolliset saumakohat, ruuvikohat ja mahdolliset kolot noissa seinissä. Niin näin saadaan nyt luotua meidän monesta eri vanerinpalasta koostuvasta seinästä yksi yhtenäinen seinäpinta. Nyt kun kitti on ehtinyt kuivaa, niin kaikki nuo kitatut kohdat hiotaan. Ja sitä ennen miehiä on vielä noiden rengaskoteloiden ja pystypilareiden kohdat vähän sulavemman näköisiksi. Me ollaan siis päätetty, että me halutaan pitää täällä pakussa ihan vaan vaneriseinät, koska niillä saadaan luotua tommoset kivan tasapintaiset seinät tonne pakuun. Mutta me halutaan maalata ne ja meille oli tärkeää valita ekologinen ja mahdollisimman myrkytön vaihtoehto, joten me päädyttiin sitten kalkkimaaleihin. Minä halusin noihin seiniin väriä, mutta ne ei voi kuitenkaan olla hirmu tummat, koska toi pakun sisätila on muutenkin niin pieni. Niin minä pohdin sitten pakun värimaailmaan sopien muutaman eri harmaan ja peikehtävän sävyn välillä. Ja lopulta päädyin sitten enemmän peikehtävään vaihtoehtoon, jotta se sävy ei ole liikaa kylmään taittava. Minä ajattelin tänään nyt ehtiin vielä kokeilla tätä maalia ja testata sitä ensiksi muutamaan pieneen palaseen ja sitten noihin meidän valmiiksi leikattuihin varastotilan ja asuintilan jakaviin väliseinäpalasiin.
näyttää kyllä minun mielestä tosi hyvältä. Tulee sopii just hyvin tuohon meidän kattopaneeliin ja hyttiväliseinän sävyihin. Eikö se kestä käynnissä? Eikö se kestä käynnissä? Tänään on nyt sit aika maalata ihan varsinaisia seiniä ja tätä työvaihetta minä olen odottanut ehkä kaikista eniten. Keittiön välitilaa tulee vähän eri sävystä maalia, niin se alue teipataan nyt maalarin teippiä käyttäen suojaan. Ja nyt pohjakerrosta maalatessa me vähän ohennetaan vedellä tätä maalia.
keittiön välitilaa ja suihkun vastaiseen seinään minä halusin vähän jonkun tehostevärin. Ja tähtäimessä oli semmoinen petrooli ja vähän mustan tumman sininen sävy. Minulta vähän pelottaa, että jos tämä jää vähän liian kirkkaan siniseksi, mutta kokeillaan. Lopputuloksen näkee kuitenkin sit vasta kuivumisen ja toisen kerroksen jälkeen. Nyt on kaikki seinät ja ovet jo pohjamaalattu ja pakun ilme muuttui kyllä taas tosi paljon ja tää oli iso askel kohti valmiimpaa. Ja kommentoikaa alle, että mitä työ tykkäsitte näistä sävyvalinnoista. Seuraavassa jaksossa sähköt toimivat. Muista tilata kanava, jotta pysyt mukana seikkailuissa.